Toni Tatu valita sulle tällä kertaa vähän semmoisen ei-vaahtoavan bissen, että oliko ne liian vaahtoavaa viimeksi, niin otettiin vähän tämmönen nopeampi tällä kertaa. No paineita nyt, niin ei voi katsoa Ilmeistä päätellä ei ole tääkään riittävän nopea. Podium paikka on tarjolla vielä. Jaksaa iskä. Ai, siinä taisi mennä. Juonne Litra. Sieltä hei Tube Avonios otti toisen sijan. Avoin veteraani, onnea! Podium paikka on vielä. Pronssi on häpeä. Vähän tökki. Toni Jalava kolmossijan veteraani. Voitko vasta ensimmäinen? Ei näissä oloissa kauan mene. Joo, se oli eka Veteraanien kärki tökki Jantela eka. 1.17, Tube 1.10 ja Toni 1.40. Kyllä se on ollut juonti, mikä ratkaisee näitä.